Tervetuloa Efikoden Advisor-webinaariin. Näin luot menestyvän tuotetiimin. Ja teitä tänään viihdyttävät allekirjoittanut eli Markku Nurmela ja Arto Kiiskinen. Terve kaikille. Ja tota, me molemmat työskentelemme Efikoden Advisor-tiimissä. Tuossa näette vähän, mitä me siellä päivätyöksemme tehdään, tuotteiden ja tiimien kanssa toimitaan, portfolioiden, backlogien, ideoiden, liiketoimintamahdollisuuksien, roadmappien, priorisoinnin ja kaikenlaisten ää, erilaisten tuotteiden menestystä ää, edistävien menetelmien kanssa. Me molemmat tehdään paljon koulutusta ja, ja sitten konsultointeja ja tietysti valmennusta, se on meidän, meidän pääduuni. Jes, yes. Markku, sä oot ehkä hiukan enemmän sieltä tuotepäällikkö tuotejohtamisnäkökulmasta ja mun historia ja oma, oma kokemus on myös enemmän siitä tiimin ja tuoteomistajan näkökulmasta. Eli, eli silleen tässä toivomme, että meillä on nyt tämmöinen kokonaiskuva tästä, tästä josta tuota, nyt teille kerrottavana. Juuri näin, ja, ja tosiaan tänään teitä tuota, kerromme teille menestyvän tuotettiimin luomisesta, ja, ja tota, tämmöisillä kokonaisuuksilla tänään mennään, eli ensin määritellään tietysti mitä tuotettiimi tarkoittaa, sen jälkeen käytetään hyvä tovi menestyvän tuotettiimin käytäntöjen ja periaatteiden parissa, sitten me on kerätty muutamia tämmöisiä tyypillisiä tuotekehitykseen liittyviä haasteita, ja, ja näytetään sitten, miten tuotettiimi niihin tarjoaa erilaisia ratkaisuja. Sitten meillä on kyselyosuus, ja, ja lopuksi vielä sitten teille vähän kotiin viemistä. Ja tässä vaiheessa tosiaan noista kyse kysymyksistä, niin, niin tuota jompi kumpi meistä, eli se joka ei ääne äänekkäästi täällä täällä puhu ja monitoroi tuota UA osiota eli kirjoitelkaa sinne niitä kysymyksiänne, niin käsitellään ne sitten joko, joko siinä sopivasti ää, oikeassa kohdassa tai sitten viimeistään siellä uea osiossa Ja mennään sitten aiheeseen, eli ensimmäiseksi pitää tietysti määritellä, mistä puhutaan, mikä on tuotetiimi ja, ja tota, mihin sillä pyritään. Ja tota, tässä itse asiassa eilen taisi tulla, vaan oliko se tänään tuore, tuore tota, Maati Keiganin haastattelu, jossa hän, hän tuota, määritteli itse asiassa oman, oman näkemyksensä siitä, miten modernit tuotetiimit toimii. Eli usein ne on hyvin tämmöisiä niin kehittäjävetoisia Scrum-tiimejä, mutta Keigan on tässä jo itse asiassa useamman vuoden puhunut tämmöisestä Empowered-tiimistä, johon, johon sitten tota, kuuluu ää, poikki organisatorisesti eri, eri tuota, ammattilaisia, avainpelureita, kehittäjiä, ää, palvelumuotoilijoita, tuotepäälliköitä, ja sitä kautta haetaan sitä kokonaisvaltaisempaa näkemystä näkemystä siihen, mistä sen menestyvä tuote oikeasti koostuu. Ja me on tässä Arton kanssa pohdittu tätä asiaa itse asiassa jo muutama vuosi, ja use, use, useita nimiäkin on ollut rakkaalla lapsella, mutta me on nyt sitten päädytty kuitenkin puhumaan tuotetiimistä tämmöisessä vähän laajennetussa merkityksessä, missä, missä tota, kaikki keskeiset päätöksentekijät Kerätään niin kuin samaan tiimiin liiketoimintapäättäjät, tietysti tuotehallinta, tuoteomistaja, persoonat, kehittäjät, palvelumuotoilijat, myynnin markkinoinnin edustajat sekä sitten tukeen ja toimitukseen liittyviä, liittyviä edustajia. Me on jätetty nyt tittelit tästä pois, koska eri organisaatioissa ne on yleensä vähän eri nimisiä, mutta ymmärrätte varmaan mitä tässä tavoitellaan. Ja, ja tota, tuotetiimin tavoitteena on ehkä nämä neljä tärkeitä asiaa, eli miten saadaan tiedonkulku paremmaksi ja erityisesti päätöksenteko nopeammaksi, miten lisätään tehokasta yhdessä tekemistä ja samalla vähennetään päällekkäisiä vastuita ja puretaan siitä. Eli tämmöiset, tämmöiset tavoitteet me tuotettiimille asetetaan ja, ja, sitä kautta sitten meidän pitäisi päästä parempiin lopputuloksiin. Tuotetiimin niin kuin se ensimmäinen ja tärkein tavoite on menestyvä tuote. Ja se on se johtotähti, mitä kohti tässä täädätään Ja meidän näkemys on, että tämmöiset rakennuspalikat tarvitaan tuotetiimin perustaksi. Eli tietysti, jos ajatellaan nyky, markkinaa ja tuotekehitystä varsin nopeatahtisessa muutoksessa, niin, niin dynaamisuus on ehkä se tärkeä, yksi tärkeimmistä ominaisuuksista. Pitää olla valmis muuttamaan suuntaa, pitää olla valmis muuttamaan tiimin kokoonpano riippuen siitä, minkä tyyppisiä asioita me ollaan tekemässä. Ja no, jos... keskellä... Niin, Arto, ole hyvä. Niin, Meksa, Markku vielä takaisin edelliseen kalta keskustellaan tuosta dynaamisuudesta. Tässä ehkä... Ensimmäinen ajatus, mikä tulee mieleen, että onpa valtavan iso tiimi, mutta tässä ei ehkä ole tuotettiimi konseptissa tarkoituksena, että kaikista näistä on aina koko ajan ihmiset siellä, vaan tuotteet on elinkaaressaan eri vaiheissa. Ja, ja, ähm, niin kuin elinkaaren alkuvaiheessa saattaa olla erittäin tärkeää äh, eri konseptien testaus, bisnesmallien testaus. Niin silloin se tuotettiimi saattaa esimerkiksi sisältää täältä kehitys-CX-liiketoimintapäättäjä. Sitten jos mennään go to market launch vaiheeseen sitten saattaa olla markkinointi avainosassa. Sitten jos mennään sinne kypsempään tuotteeseen, saattaa olla myynti- ja tuki avainosassa. Ja, ja sitä me ehkä myös tarkoitetaan sillä dynaamisuudella, mikä siinä seuraavalla kalvolla oli, että, että, että täytyy olla ikään kuin valmis miettimään, ketkä siinä tuotettiimissä olisi erittäin tarpeellista aina olla, eikä ajatella niin, että kerätään nyt 20 ihmistä, ja, ja, ja siitä sitten muodostuu sellainen äh, toimiva tiimi. Hyvä, hyvä täsmennys. Eli tuota, tarkoituksenmukaista kokoonpanoa ja tietysti äh, aiheen ja tilanteen parhaita asiantuntijoita tässä peräänkuulutetaan. Ja, ja tota, ehkä kuitenkin tämä keskimmäinen kolmio tässä painottaa sitä vastuun ja vallan tasapainoa ja päätöksentekokykyä. Eli ketkä siinä tiimissä kulloinkin nyt sitten toimivat, niin, niin to tavoite olisi, että kaikkiin päätöksiin he pystyvät. Eli siellä pitää olla riittävän vahvat toimijat, joilla on myös mandaatti päättää niistä asioista. Ja tällä tavalla me saadaan sitä niin nopeutta siihen päätöksentekokyky. Se, se englanninkielinen sana empowered tai suomeksi valtuutettu, että se, sen tuotteen päätöksenteko pitää olla tämän tiimin. Kedeltäkään muulta ei lähdetä enää hakemaan vahvistusta. Äh, silloin kun liiputaan yrityksen johdon strategian määrittämissä puitteissa, että tuotevisio, tuotestrategia on olemassa, ne on äh, johto hyväksynyt, niin niissä puitteissa kun liikutaan, niin tämä porukka tekee kaikki päätökset. Ja, ja sitten tietysti se haaste tässä on se, että pystyykö se yrityksen johto luottamaan tähän porukkaan. Ja sehän tulee vain ajan kautta, ja, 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 ja luottamus syntyy vain siitä, että onnistutaan yhdessä ja, ja uskalletaan luottaa. Ja kolmas, kolmas kulmakivi tavallaan tämän tyyppiselle tekemiselle liittyy tietysti sitten toimintatapoihin, ja työkaluihin, Jotta tämä dynaamisuus on mahdollista siellä, siellä päivittäisessä arjessa, jotta me voidaan tehdä päätöksiä, vaikka ollaan hajautetusti, niin se edellyttää, että meillä on hyvät, hyvät työkalut tehdä sitä asiaa. Eli kaikki, miten me suunnitellaan sitä toimintaa, työkalut, mitä me otetaan käyttöön, niiden pitäisi tukea ja helpottaa sitä arvontuotta. Tavallaan tätä kautta. Me voidaan sitten oikeasti jotenkin muuttaa perustavasti laatuisesti sitä tapaa, miten, miten tuota, sen tuotteen ympärillä toimitaan. Joo, yksi, yksi niin kuin nähdään myöhemmin tässä, tässä niin, niin, niin priorisointi on yksi kulmakivi, ja, ja priorisointi on mahdollista silloin, kun meillä on työkalut, jotka tukee sitä, ja niitä työkaluja käytetään oikein. Semmoista, sanotaan tuhannen asian pitk pitkää listaa, ei minkäänlainen... Maailman paraskaan tuotepäivä, eli pystyy pyöräilemään. Äh, eli täytyy olla, olla siinä mielessä kriittinen, että myös sen, sen listan, roadmapin tai backlogin koon hallinta on tosi tärkeää. Ja se vaatii hyviä työkaluja. Ja sitten se vaatii oikeanlaisia tapoja käyttää niitä työkaluja. Et sen, sen takia sitäkään ei voi jättää tästä pois. Hyvä. Mennään eteenpäin ja. Puhutaan sitten seuraavaksi niistä käytännöistä ja muutamista periaatteista, mitä me on tässä tässä tuota sorvattu johtotähtenä tämän tiimin toiminnalle. Ja, ja aloitetaan tutusta tilanteesta. Tässä on tämmöinen, näette seuraavilla kalvoilla sitten mihinkä tämä muodostuu, mutta tässä on tällainen kuva siitä, Äh, ikään kuin artefakteista tai, tai asioista, mitä tuotetiimi ylläpitää ja käyttää. Eli jos meillä on tässä ala, alhaalla vasemmalla, meillä on yrityksen strategia, mihin tuote, tuote, äh, tuotteen tekeminenkin rakentuu. Sitten meillä on roadmap tai tiekartta, ja sitten meillä on backlogi, kehitys. Äh, tällainen on aika yleinen kuva, meillä on tämmöiset kolme asiaa, ja nyt tässä on yksi ongelma. Meille puuttuu tästä tämmöisiä missing link, puuttuvia ketjun palasia. Ja tämä johtaa yleensä sellaiseen tilanteeseen, että nämä alkaa elää omaa elämäänsä. Backlogi elää omaa elämäänsä, sinne tulee kehitysjuttuja, se paisuu. Roadmappi on vähän tämmöinen toiveiden tynnyri, sitä käytetään äh, erilaisiin tapoihin, niin kommunikoidaan johdolle ja myynnille, mitä tullaan tekemään. Mutta se on ihan irrallaan siitä tekemisestä. Tästä tulee se ongelma, että, että konfliktit ää, kasvaa organisaatiossa, enää ei, ei luoteta sen tuotetiimin tekemiseen, kun me puuttuu nämä linkit tästä välistä. Ja se luottamus oli, oli tota, ää, se ää, perusjuttu, mihin tämä Empowerin valtuutettu toimintatapa perustuu. Tässä on se ongelma, mikä ratkaistaan, kun me laitetaan linkkejä tuohon väliin, eli jos sä laitat, mä seuraavan kallon, onko meillä siinä? Ah, tässä meillä on vielä toinen ongelma. Ongelma. <laughs> ongelma. Joo, ennen kuin näytetään ratkaisu, niin tässä on toinen ongelma, eli jos me yhdistetään tämmöinen tiekartta, backlogi tai jopa muistilista, että unohdeta wishlist-tyyppinen juttu, ja annetaan sen, sen paisua, sen, sen, tässä tapauksessa voidaan kutsua sitä paisua sen isoksi, niin sitten siinä käy jälleen kerran se, että me menetetään se luottamus, koska tämän ylläpito on todella hankalaa. Ja tästä jonkinlainen estimointi siitä, mitä me tehdään vaikka äh, seuraavan puolen vuoden kuluessa, mitä me tehdään vuoden kuluessa, niin, niin, niin ennusteisiin ei enää kukaan luota ja, ja se, se luottamus häviää. Eli äh, itse olen sitä mieltä, että meidän pitäisi pitää backlogi aika pienenä. Nämä muut saa olla pikkasen isompia ja pidemmälle katsovia, mutta, mutta erityisesti backlogia on semmoinen, missä pitää, pitää vahva kuri. Ja tässä olisi se ideaalitilanne, tilanne, ideaali kuva. Eli meillä on tällainen työnketjutus. Meillä on yrityksen strategiasta tuotevisioon, tuotestrategiaan ja tuotetavoitteisiin. Ja sitten näiden tuotetavoitteiden perusteella me rakennetaan, tai niitä me järjestetään meidän, meidän roadmap-tiekartta, ja sitten sieltä syntyy backlogi, mitä me sitten seuraavien kuukausien aikana tehdään. Ja tuotetiimi näistä, jos ajattelee perinteistä dev, eh, kehitystiimiä, niin, niin se ajattelee aika vahvasti pelkästään päiklogiosuutta tuota ja tuotettiin ja ajatteleekin sitten tätä lähes koko ketjua tuot tuotet visiosta aina backlogiin asti. Ää, Laura muuten kysyy, että saadaanko kalvot. Ää, me voidaan laittaa kalvot jakoon, jos, jos tota, ää, laitatte meille sähköposti. Meidän sähköpostiosoitteet on siellä lopussa. Ää, tässä on tosiaan. Yksi, yksi pointti on se, että et nyt jos me ketjutetaan tämä näin ja me silloin se pakottaa meidät määrittämään esimerkiksi tuotetavoitteet, product goals, mitkä on tuossa keskellä. Se on yksi voimakkaimpia tapoja priorisoida paremmin ja pitää backlogi tarpeeksi pienenä. Ähm, ja, ja nyt kun me tehdään tuotetavoitteet, roadmap ja backlogi, on sidottu tälleen, tälleen äh, yhteen. Niin, niin, silloin me saadaan parempi ennustettavuus, luottamus nousee, ja silloin taas me voidaan laajentaa tuonne tonne, tonne tuotevisio- ja tuote ähm, ehkä, joo, me palataan itse asiassa näihin, mitä tässä usein saattaa olla, usein haasteita tai usein toistuvia virheitä vähän myöhemmin. Äh, tuleeko sinulle Markku mieleen, mitä tähän muuta Tämän, no ei, näin, ehkä ei kuva, tuohon, niin, tuohon kuvaan suoraan se, se mikä, mikä sit kuitenkin nopeasti, tai minkä pitääkin rytmittää sitä, sitä tekemistä ja asettaa niin kuin näiden tekemishorisonttien ne kadenssit, niin siitä itse asiassa puhutaan tässä, tässä kalvolla, että nämä on tietysti ohjeellisia, mutta nämä antaa kuitenkin suuntaa siihen, miten se päätöksenteko näiden eri Työn elementtien ja vähän horisonttienkin suhteen sitten sit tapahtuu. että yeah. Mitä lähemmäs tekemistä mennään, niin se, sitä nopearytmisempää se on. Mutta unohtamatta kuitenkaan sitä, että kyllä meidän pitää tarkastella strategiaa ja varsinkin niitä tavoitteita, jotka, jotka johtaa sen sen roadmapin elämiseen, niin, niin tuota, varsin tiiviisti. Se, se on just näin. Ja, ja, ja tässä Viikkotaso backlogille tarkoittaa sitä, että backlog refinementti tapahtuu joka viikko. Backlogin priorisointi on lähes jatkuvaa, se on jopa lähes päivittäistä. Koukausitasolla roadmapin katsominen tarkoittaa sitä, että onko roadmapi vaikka puolen vuoden sisään näyttääkö se hyvältä. Ja mitä roadmapilta on testeihin tulossa, tehdään erilaisia eksperimenttejä, jotta varmistutaan onko tämä roadmapin järjestys oikein, tehdäänkö me oikeita asioita, ja sitten mitä asioita on siirtymässä backlogille. Eli toi roadmapilta backlogille siirtymä on yksi sellainen aivan avain, äh, miten se sanoo, epäjatkuuskohta tai, tai, kriittinen piste, mihin useimpien äh, tiimien, silloin kun, ne lähtee, silloin kun dev-tiimi lähtee kehittymään tuolta backlogista enemmän tuotetiimin suuntaan, niin tuo roadmapilta backlogille siirtymä on tärkeä piste siinä analysoidaan, että miten asia, mitä, jos tällainen asia tehdään, mitä se tarkoittaa työmääräisesti teknologiasta vaatimukset, ymmärretäänkö asiakasvaatimukset oikein vai pitääkö meidän tehdä prototyyppejä ja testausta ja tällainen. Se on ihan avain, avainpiste. Ja sitten taas toi tuotestrategia ja tuotetavoitteet. Tässä on nyt, mä, mä, piirsin tämän niin, että tuotestrategia tarkasteltaisiin vuositasolla, tuotetavoitteita neljännes tasolla, tämä voisi myös olla niin, että tuotestrategia ikään kuin katsotaan neljä kertaa vuodessa tai kolme kertaa vuodessa. Se on ihan, ihan fine myös niin. Toi, mä ajattelin tämän niin, että tuo tuotetavoitteet ikään kuin kuuluu osaksi tuohon tuotestrategiaan. Nämä on ehkä niin tärkeää, ehkä muistaa tässä se, että, että niin näitä pitää kuitenkin säännöllisesti tarkastella. Että se ei, ei, ole yksi eikä kaksi kertaa, kun, kun tuotestrategia on vaikka viisi vuotta vanha. Tai laittaa laittaa. Visio. Mm. Et, et Kyllä. Siinä mielessä se, että mikä se sykli onkaan, niin, niin se ei ehkä on niin tärkeää. Tärkeämpää on se, että et niis, niitä kuiten, niissä vieraillaan riittävän usein. Ja sitten tietysti markkinassaan tapahtuu koko ajan asioita. Ei meidän tarvitse odottaa syksyä. Kyllä, me voimme tarkastella asioita nyt, jos siltä tuntuu. Mutta jos... hyvä on tietysti laittaa ne kalenteriin siltä varalta, että viimeistään asioihin puhutaan. Ja nyt jos sä kelaat Markku ja pari kalvoa taaksepäin, missä nämä oli ikään kuin irrallaan nämä, nämä, ketjun linkit. Tää, jos me ajatellaan tänne vielä se tuotevisio tämmöisenä irrallisena linkkinä, ää, jossa on tehty vaikka hankkeen alussa ää, tuotevisio, ja yes, tekemään tällaista tuotetta, sitten se jää tuotepäällikön pöytälaatikkoon, ja, ja sitten samalta valtojen roadsnappi jää tuotepäällikön pöytälaatikkoon, ja sitten De dev-tiimi on, on sitten esillä ikään kuin muutaman vuoden vanhalla tuotevisiolla töitä, niin senhän voi taata, että se menee pieleen. Siis sehän ei voi osua siihen maaliin. Et, et se ainoa tapa tehdä, jos taas näytät sen ketjutuskuvan, niin ainoa tapa tehdä on, että näitä katsotaan säännöllisesti läpi. Ja sitten se frekvenssi on just niin, niin kuin siinä seuraavalla kallolla oli. Ja, ja sitten se tarkoittaa sitä, että näen tämmöinen frekvenssi, tämä tarkoittaa, että pitää olla vastuutettu se, se porukka ja mietitty, että milloin ja millä tavalla me näitä asioita tarkastellaan. Siitä pitää muodostua tapa. Ja totta, tästä päästäänkin sit sopivasti puhumaan vähän tämmöistä manifestista tai niistä suuremmista periaatteista, millä tämmöisen tuotetiimin niin kuin, toimintaa voidaan ohjata ja sitten myös kehittää. Ja tähän me on kerätty viisi tämmöistä mielestämme niin kuin, oleellista juttua, jotka, jotka on sit aika syvällisiä tai vaikuttaa siihen tapaan, miten organisoidutaan, miten valitaan työkaluja, ketä sinne milloinkin siihen tuotetiimiin kuuluu. Ja, ja tota, ehkä, ehkä tämä ensimmäinen on tämmöinen Ymmärryk ymmärrykseen liittyvää, eli siitä ensimmäisestä kuvasta, jossa me näytettiin, että tuotettiin, missä voi olla aika paljon niitä jäseniä, niin, niin tota, ää, tärkeää on itse ymmärtää se, että et jokaiset, jokaisen jäsenen tavallaan se kotitiimi tai se työyhteisö, missä hän sit sitä päivittäistä työtään tekee, niin, niin tota, se toimii tietyllä tavalla ja, ja tota, niihin on joku syy. Ja usein aika paljonkin meidän mielestä tapahtuu semmoista niin kuin väärinymmärrystä sen takia, että ei, ei oikein hahmoteta, minkä takia joku tiimi toimii niin kuin se toimii. Ja Tavallaan tämä ymmärrys sitä kautta, että tuotetiimissä on niin kuin laaja edustus kaikista sidoryhmistä, niin pitäisi palvella sitä, sitä parempaa ymmärrystä sen kokonaisuuden ja nimenomaan sen työn tekemisen näkökulmasta. Ei me... me ei pyritä siihen, että kaikki toimisivat yhtenäisesti. Se on mahdotonta, eikä, eikä se ole tavoite. Mutta tärkeää on ymmärtää, miksi ihmiset toimivat niin kuin ne toimivat. Ja se auttaa pitkään. Kyllä, ja just se, että, että joskus saattaa tulla konflikteja tai niitä väistämättä tulee, mutta ne olisi usein näitä näkee nimenomaan esimerkiksi myyntimarkkinointi versus tuotekehitysakselilla, koska siellä on hyvin erilaisia ihmisiä töissä erilaisiin tavoitteihin. Niin äh, tämä, että meillä pitäisi olla tällainen ryhmä, missä näitä kipeitäkin asioita otetaan ja voidaan ottaa esiin ja puhua. Äh, ja, ja okei, meidän on pakko olla samaa mieltä, mutta meidän on pakko vetää samaa suuntaan. Kyllä. Ja, ja siinä sitten taas nämä läpinäkyvyys- ja tiedonsaanti-asiat korostuu, eli tuotettiimillä pitää olla ensinnäkin tietysti yhteinen tilannekuva. Tarkoitan tässä jonkinlaista sähköistä tilannekuvaa, missä minkä ympärille voidaan kokoontua, ja se, se tavallaan poistaa ainakin ison osan semmoisesta NS-päivittäisestä niin suullisesta viestintätarpeesta, että tarvii selittää asioita, joita kaikki voi käydä tarkastamassa. Sem Semmoiseen tietysti pitää pyrkiä, koska ei ihmisten enää ole samoissa tiloissa. Se on asynkronista, paljon se kommunikaatio. Sen takia pitää löytyä niin ne paikat, missä se tieto on kaikkien saatavilla ja jaettavissa. Tähän tuli väliin kysymys, kuuluuko DEV-tiimin Kyllä. Ää, se on ehkä semmoinen ydin ydinosa, kuuluu varmasti. Ää, kuka ja kuinka monta, Ää, että se on case by case, et, et, tota, onko se, onko se, tota, lead keittäjä vai kaikki keittäjät vai arkkitehti, mutta, mutta se täytyy katsoa case by case. Joo. ja oikeastaan se hyvä asia sillä tähän kolmas, manifestin kohtaan on tämmöiset niin must win missiot, eli tuossa alkuun puhuttiin jo siitä, siitä dynaamisuudesta, miten se tuotetiimi itse asiassa voi, koostumus riippuen sen, sen tuota, mukaan, mitä tässä ollaan tekemistä ja tekemässä. Ja tässä me itse asiassa peräänkuulutetaankin sitä, että, et niin kuin pitäisi olla rohkeutta paljon enemmän miettiä sitä kokoonpanoa ja muuttaa sitä kokoonpanoa sen mukaan, mitä ollaan tekemisissä, minkä tyyppistä asiantuntemusta tarvitaan, minkä tyyppisiä päättäjiä tarvitaan. Ja, ja tota, sen kautta, eli tuotteen kuitenkin elinkaarissa on tiettyjä vaiheita, jotka on sen menestyksen kannalta ehkä tärkeimpiä kuin toiset. Vaikka tämä tyypillinen, että et, et jotain, joku iso uusi ominaisuus tai ehkä jopa kokonaan uusi tuote, jolloin se markkinoille meno ja siihen liittyvä tekeminen on, on itse asiassa tärkeintä, mitä voi sillä hetkellä tehdä. Vaikka mä olisi kuinka huolellisesti rakennettu, se tuote olisi kuinka upea. Jos me ei saada siitä asiakkaille kerrottua tai asiakkaita innostumaan siitä, niin kaikki työ on mennyt Eli, eli siinä mielessä niin kuin se, että meillä olisi ihan vaikka erikoiskokoonpano sille, että se tuote saadaan menestyksekkäästi markkinalle, niin ne voi olla perusta. Se voi olla jopa niin, että joskus esimerkiksi joku sosiaalisen median ää, ää, agentti tai, tai, tai tota, ihminen, joka ylläpitää sitä, saattaa olla se kaikkein tärkein ihminen, ää, joka, joka ikään kuin laittaa kiven pyörimään ja, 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 ja word of mouth menemään eteenpäin. Kyllä ja, ja tota, tämä kolmas, neljäs, neljäs periaate itse liittyy tähän niin kuin kompleksisuuteen, ja me, me, sitä, me, ollaan nöyriä kompleksisuuden edessä. Me hyväksymme ja ymmärrämme, että ei sitä koskaan oikein voi hallita, eikä ennakoida riittävän hyvin. Niin sä voit oikein okay, vähentää sitä, sä voit yrittää hallita sitä jotenkin, mutta se on, entropia lisääntyy, kun aika kuluu, eli sen takia koko ajan pitäisi kehittää ja hakea niitä työskentelytapoja ja työkalujakin joustaviksi, keveiksi, käytännöllisiksi. Ja tämä työ ei pääty koskaan. Eli luonto toimii meitä ei vastaan itse asiassa tässä. Asiat monimutkaistuu. Ja sitä vastaan täytyy kamppailla. Ja, ja tota, sitten tämä viimeinen pienin mahdollinen yhteistyömalli lähtee just siitä ajatuksesta, että me emme hae sitä, että kaikki toimisivat samalla tavalla. ei Se ei ole tarpeen. Mutta tuotetiimin sisälle haetaan tietysti jotain semmoista niinku, fiksua tapaa, jolla me saadaan ne tärkeät asiat sen tuotetiimin tehtäväjonoihin ja pois muualta, jotta sit voidaan sitä päällekkäisyyttä poistaa, siiloja purkaa. Ja nimenomaan se yhdessä tekeminen olisi sen, sen tuotetiimin nyt niitä, niitä tuota, asioita. Ja, ja tuota, me edustetaan Arton kanssa tämmöistä process breaker-osastoa. Puretaan prosessit, joita ei kuitenkaan kukaan noudata muutenkaan. Että, että tuota, lähtökohta pitää olla keveet toimivat, toimivat inhimilliset tavat. Näin. No, seuraavaksi puhutaan lyhyesti tyypillisimmistä haasteista ja sit, miten tuotettiin niitä, niitä taklaa. Ja tähän me on listattu kuusi kappaletta, ehkä kaikkein tyypillisimpiä haasteita, mihin me törmätään usein. Joo, näin tietenkään ole kaikki haasteet, mutta tämmöisiin me olemme meidän, meidän, työssä asiakkaiden kanssa törmätty. Visio puuttuu tai on vanhentunut tai on pöytälaatikossa sitten jo kellekään kerrottu. Ää, tuotestrategia puuttuu tarkoittaa sitä myös, että tuotetavoitteet puuttuu. Ja, ja silloin, kun tuotetavoitteet ää, puuttuu, niin, niin ro suunnittelmallisuus, roadmap backlogin hallinta, priorisointi vaikeutuu tosi paljon. Ää, Nämä kohdat yksi ja kaksi johtaa tuohon kohtaan kolme reaktiiviseen priorisointiin, eli silloin mennään siihen, että, että tehdään joko sitä, mistä viimeksi on kuultu, ää, tai sitä, kuka huutaa koviten. Ja, ja se stressaa tiimiä aika paljon, ja se johtaa pitkällä aikavälillä huonoon laatua, koska toi johtaa myös siihen, että, että tota, äh, switchataan nopeasti, Tehän jotain, kunnes se on juuri ja juuri tarpeeksi hyvä. Sitten siirrytään seuraavaan, pyritään tekemään enemmän kuin oikeastaan hyvällä laadulla pystytään. Uh, Jani kysyy itse asiassa tuosta backlogin käytännöllisestä koosta. Tuo uh, on asia, mistä mä voisin puhua varmaan puoli päivää, mutta uh, ihan jotain sääntöjä on, että hyvä backlogi, ehkä 50 asiaa, ehkä pari-kolme kuukautta. Uh, mutta tähän va vaikuttaa hirveästi se, se, se liiketoiminta ja, ja työtuote. Eli joillain tuotteilla se optimikoko on pidempi ja aika on pidempi. Uh, mä tarkoitan tällä sitä, että jos me pidetään backlogi noin pienenä, niin silloin meillä on työ jossain muualla, se, se pidemmän aikavälin työ. Eli silloin meillä on se tiekartta, joka määrittelee pari vuotta eteenpäin, ja meillä on backlogi, joka on hyvinkin pieni ja paljon virtaa sieltä tiekartalta, Broadmapilta siihen Backlogille asioihin. Mutta tota tästä ää, menee vähän tämän webinaarin Skovin ulkopuolelle. Mutta ä, sanotaan vielä sen, että mitä pidempään mä olen ollut auttamassa tuotetiimejä ja kehitystiimejä tekemään, niin sitä pienemmäksi minun mielestä toi optimi backlogin koko on mennyt. Mä aloitin itse siitä, että 200 on hyvä. Sitten tein muutaman vuoden näitä omia ja sitten mä sanoin, että 100 on hyvä. Ja nyt taas muutama vuosi eteenpäin, niin nyt mä oon siinä, että 50 on hyvä. Eli, eli ne, tota Ennen kuin mielestä. sä eläköidyt, Arto, se on varmaan <härä> 25. <härä> niin, joo. Mut, ähm, jo. Eli aika pieni ja, ja, se on haastavaa päästä sinne. Se on haastavaa päästä sinne. Ähm. ja sitten noin kohdat 5 ja 6. Jos kehitystiimi äh, eristäytyy siitä äh, asiakkaasta ja ei saa tarpeeksi palautetta eikä pääse tilanteisiin, missä, missä äh, pääsisi äh, yhteyteen käyttäjien tai asiakkaiden kanssa ja pääsisi ymmärtämään sitä asiakasta, niin silloin tuo johtaa siihen, että riski kasvaa sille, että tehdään, tehdään asioita, jotka ei toimi niin kuin, niin kuin ne sitten lopulta havaitaan, että ne halutaan toimia. Ja työkalut ja prosessit, eli yllättävän usein ää, ei ole käytössä kaikkein parhaimmat ja modernimmat työkalut suunnit Backlogin ylläpitoon ja Roadmapin ylläpitoon. Ja nämä kaikki johtaa sitten siihen, että se tuote ei menesty niin hyvin kuin se voisi menestyä. Ää, ja ja tota, se, myös se organisaatio ja varsinkin johtoa sitä mieltä, että me ei saada ihan kaikkein parasta palautetta Palautetta, tai mitä saa meidän, meidän investoinneille? Tuottoa. Tuottoa, just näin. No. Näin. Um, okay. te te Kysytte hirveän vaikeita kysymyksiä Paras työkalu, Ni, niitä on niin paljon, uh, ja jokaisella on uh, oma suosikkinsa. Mun suosikki on Jira Product Discovery, uh, mun kollegat, Va, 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 no, tota, product boardin nimeen. Niin niitä on paljon, niitä on kymmeniä, mutta tuosta, niin toi on asia, mistä me mielellämme teidän kanssa jutellaan sitten, kun ymmärretään teidän tilanne ä, tarkasti, eli vaikka laittakaa meille sähköpostia, niin me mielellämme autetaan teitä valitsemaan oikein. Se ei kuitenkaan ole PowerPoint, eikä se ole Excelkään. Just. Tota, tota, ne ovat valitettavan usein, Asiakkailla vielä käytössä. Kyllä. Tähän on, on niin paljon hyviä työkaluja nyt viime parin vuoden sisään tullut, että jät, sanotaan jätetään paljon ää, käyttämättä hyötyä ruutioon pikkasen märkää, jos ei käytä niitä kaikkein monen ja työkaluja. Ja tuo on yksi kysytyimpiä kysymyksiä meille. Mm. Se on, Se on pakko. Mutta siinä totta kai vaikuttaa, että missä maailmassa liikkuu, että jos on Atlassianin maailmassa, niin, niin silloin, silloin, se on eri vastaus kuin jos, jos on Azure maailmassa ja näin poispäin. Mutta nyt jos katsotaan näitä, eli miten näitä sitten ratkaistaan, että jos otetaan noin ykkönen ja kakkonen, ja tässä on tärkeää se, että ratkaistaan nämä asiat ensin, että ei hypätä parantamaan priorisointia, rajoittamaan backlogin määrää tai työkaluja, vaan laitetaan ensin kuntoon tuotevisio, ja tuotetavoitteet. Jos tätä ei tee, niin noi parant- jos koittaa korjata noita kohtia 3-6, niin mä väitän, että saattaa olla jopa mahdoton. Eli aloitetaan tästä. Tuotevisio, tuotestrategia puolitoista vuotta eteenpäin. Ja myös, mikä tärkeää, sovitaan hoito-ohjelma tai huolto-ohjelma, eli miten tätä säännöllisesti neljä kertaa vuodessa, kolme kertaa vuodessa pidetään päivitettyä. Toi viimeinen kolmas bulletti tuossa on tosi tärkeä. sitten nyt päästään sitten rakentamaan pohjalle. Eli varsinkin kun meillä on tuotestrategia, se on realistinen, se ottaa huomioon resurssit, niin, ja sitten määritetään tuotetavoitteet, niin nyt ruvetaan priorisoimaan niiden tuotetavoitteiden mukaisesti. Ja sitten päästään raakkaamaan, jos meillä on se backlogi kasvanut 400, 500 tai pahin asiakaskessi, missä olin, niin oli 2000 asiaa backlogilla. Niin, voisi sanoa jo, että heitä 90 prosenttia hemmettiin, ja mietin, mitkä on ne 10 prosenttia, mitä jätät. Mutta nyt päästään rajoittamaan ja heittämään pois niitä asioita, mitkä ei kuulu sinne, mitä ei kuitenkaan tee. Ja tämä pitää tehdä tuotetavoitteiden ähm, ähm, perusteella. Tuotetavoitteet siis lyhyesti, jossa tämä on hiukan outo termi, eli tuotetavoitteet on konkreettisia tavoitteita, mitkä on noin kahden-kolmen kuukauden päästä tulevaisuudessa, ja sitten niitä voi määrittää, Useamman. Eli vaikka vuodeksi eteenpäin me voidaan ajatella, että hei, meidän kesäkuun tavoite tuotteelle on tämmöinen asia tai tämmöiset asiat. Sitten siitä vaikka syyskuun tavoite on tämmöiset asiat. Ehkä vielä tuohon, jo, jos joltain, jostain saattaa kuulostaa aika raalta, että niin kuin tuhotaan backlogi tai heitetään niin kuin kamaa sieltä pois, mutta mutta tuota, voitte olla huoletta, jos ne on tärkeitä asioita, kyllä ne nousee sieltä uudestaan. Tämmöisiä mallejakin ihan on, jossa jossa tota, kun joku inkrementti on tehty, niin backlogi putsataan täysin. Ei ole mitään. Aloitetaan alusta. Eli, eli siinä mielessä niin kun sanoisin, että se, se on terveempi tapa toimia kuin se, että sinne annetaan kertyä sitä kamaa, joka pikkuhiljaa valuu sinne pohjalle ja tuota, kompostoituu sinne sitten käyttökelvottomaksi. Se on rehellisempi tapa toimia, koska silloin me ollaan oikeasti sanomassa, että hei, me tullaan tekemään nämä asiat seuraavien kuukausien aikana. Ja jos me annetaan niiden kasvaa 500 asiaa, niin silloin me sanotaan, että joo, nämä on kaikki kivoja. Se on vähän semmoinen, mitä, mitä ne on semmoiset ihmiset, jotka keräävät huoneen ja ko kotiinsa täyteen tavaraa. Ho ho Hoarding. Joo, joku tämmöinen. Ei, ei, olla semmoisia backlog hoardereita. Ähm, eli ollaan mieluummin sitä, sitä, porukkaa, joka sanoo, että reellisesti mitä ne tekee. Vielä siihen, että esimerkiksi erilaiset modernit backlogityökalut mahdollistaa sen, että jos me sanotaan jollekin asialle ei, niin me voidaan jopa automatisoida se, että se pompauttaa sen saman kysymyksen meille kuuden kuukauden tai yhdeksän kuukauden päästä. Et voisiko nyt aika tälle? Kyllä. No. Meidän, me voidaan jopa automatisoida se, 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 se kun äm, On Niin, just tämmöinen. Ähm, itse omallekin backlogille äh, äh niin ohjelmoin sellaisen automatiikan sinne, eli se pompauttaa kaikki ei kysymykset puolen vuoden päästä takaisin, että onko nyt tälle aika. Kyllä, no. tilanteet muuttuu ja silleen, silleen tuota. työkalut auttaa tuossa. Ja sitten nyt me voidaan tämän kohtia yksi ja neljä korjausten jälkeen, niin nyt me voidaan ehkä mennä siihen, että et, et laitetaan se työkalukuntoon ja nyt voidaan äh, lähentää kehitystiimiä asiakkaaseen ja saada palautetta. Okei, nämä viimeiset kaksi pointtia on myös semmoiset, nämä voi, voi tietenkin ottaa myös, myös tuota, työn alle aikaisemmin, mutta mut nuo kohdat yhdestä neljään, niin mä tekisin nimenomaan niin näin kahdessa vaiheessa. No niin, mennään tuota osioon, onko kysyttävää. Ja tuota, me laitettiin tähän muutamat peruskysymykset, jotka arvosimme, että tulee. Ensimmäinen tulikin jo. Eli tuota, me jaetaan tietysti kaikki erityismateriaali Lähettäkää Artolle tai minulle sähköpostia, niin paluupostina tuota saatte kelmut. Tuleeko tallenne jakoon? Kyllä, sekin tulee saatte siitä sähköpostilla ilman, kun se on, on saatavissa. Ja, ja sitten tietysti kaikkia askarruttava kysymys, mikä on seuraava Efikoden tapahtuma, niin, niin tuossa on vielä meidän linkit kaikkiin tapahtumiin, mitä, mitä tota järjestää. Ja itse asiassa meillä on myös erittäin runsas tallenne kirjasto, ja tuossa lopussa on vielä muutama poiminta sieltä, jotka liittyy näihin tänäänkin käsiteltyihin asioihin. Eli sieltä, sieltä voi käydä sitten tarkemmin katsomassa, mistä on aikaisemmin puhuttu. Suomeksi seuraavan kerran itse asiassa tossa, vielä tässä kuussa Tampereella ja ensi kuun alussa Helsingissä on mielenkiintoinen tapahtuma ohjelmistojen kehittämisestä tehokkaammin tekoälyllä, että sinne voitte, voitte ilmoittautua. Vielä ei, to, vielä ei kannata muuten lähteä pois, meillä on tässä vielä viimeinen, viimeinen arvokas asia. Ja Kyllä, meillä on to, vielä to, teille to, to, nyt tässä on... vielä. Niin, tässä vaiheessa, jos on, jos on ajatuksia, kysymyksiä vielä lisää, niin niitä, niitä saa vielä heittää sinne. Täällä olisi yksi. Eli tota, tässä on puhuttu nyt tuotetiimistä, mutta mitä sitten, kun yrityksellä on paljon tuotteita, monta tuotetta? ehkä monta tuotettiin. Miten, mihin se johtaa? Tosi hyvä kysymys. Ja, ja Sehän yksittäinen tuotetiimi, mä sanoisin, että sen kuitenkin pitää pitää skouppi siinä yhdessä tuotteessa ja sen menestyksessä. Mutta jos muistatte sen, sen tota, työn Etjun, sieltä yrityksen strategiasta, kun mentiin yhden tuotteen visioon, yhden tuotteen strategiaan, niin sen tuotettiimissä pitää olla tällainen ikään kuin strateginen käsitys, että ei, että haetaan kuitenkin sen koko yrityksen etua. Että vaikka siellä olisi kymmenen muuta tuotetta, jotka periaatteessa kilpailee samasta rahapotista, resursseista, niin Eikö niin? Kaikilla teillä on sen koko yrityksen menestys kuitenkin tärkeää. Ää, eli sellainen strateginen käsitys ää, siinä tuotetiimissä pitää olla, että pystytään yhteispeliin niiden muide, muiden tuotetiimien kanssa. Ja, ja tämähän johtaa sitten semmoiseen, että et sen pitää ikään kuin mennä sitten konseptina semmoiseen team of teams. Eli nämä tuotetiimit pelaa keskenään, semmoista Team of teams tyyppistä peliä. Käytännössähän se tarkoittaa sit varmaan sitä, että tuotetiimistä joku edustaja on sit jossain, jossain tota, muussa, muussa foorumissa sitten tarvittaisi pohtimassa näitä isompia linjauksia tai, tai tota, esittelemässä sit oman, omia visioitaan, että et siihen se johtaa, mutta ei siinä sinänsä mitään, mitä sen kummempaa ole, että, että tuota, tiimienkin pitää pystyä yhteistyöhön. Ja se saattaa okay. tarkoittaa tämmöistä niinku virallisemman Team of Teams-toiminnan lisäksi myös sitä, että tunnetaan ää, ja ymmärretään niitä muita tuotteita. Ja saattaahan se olla, että joskus toisen tuotteen tuotepäällikkö saattaa ikään kuin tulla tähän meidän tuotettiin, jos vaikka me kehitämme jotain, miss, missä on yhteisiä komponentteja tai me käytämme samaa platformia, niin silloinhan me, me saattaa olla ikään kuin vierailevan tuotteen tuotepäällikkö saattaa kuulua tämmöiseen tuotettiin. Sehän saattaa olla sellainen. Kyllä, ehdottomasti. Varsinkin noissa tapauksessa, niin, niin näen, tuon suurina, suurina, hyötynä, että näin, näin kannattaa toimia. Ja jos on esimerkiksi sellaisia tiimejä, joiden suorituskyky on pullonkaula, niin, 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 silloinhan täytyy hyvinkin aikaisessa vaiheessa tuotetiimien ymmärtää, että voimmeko luottaa, että tämä tiimi pystyy meille jotain toimittamaan, vai pitääkö meidän tehdä varasuunnitelma tai varautua tekemään se itse ja, ja, ja näin. Eli tosiaan se, se niin kuin me aloitettiin tänään, dynaamisuus on tärkeää, että aina mietitään, ketkä sinne pitäisi kuulla Muita kysymyksiä ei nyt näy. Voitte lähestyä toki sähköpostillakin, ei, ei mitään. Sekin toimii. Mennään, mennään eteenpäin. Eli meillä on vielä teille yksi kotiin vietävä tässä. Eli me on vähän pohdittu tätä nimenomaan tämmöisen arvioinnin, itsearvioinnin kautta, että miten, miten lähtee kehittämään sitä omaa toimintaa kohti, kohti ää, konseptia ja, ja tota tunnistettu viisi tämmöistä osa-aluetta ja kohta näytetään niihin vähän, vähän, kriteereitä, joita voitte sitten itse miettiä siellä tykönänne, että mihin, mihin seuraavaksi panostaa, mutta tosiaan on listattu tähän viisi osa-aluetta, tuotestrategia tuolla ylhäällä vasemmalla, avoin kulttuuri, tosi tärkeä. Me on puhuttu luottamuksesta, me on puhuttu tiimien välisistä yhteistyöstä, tämän tyyppisistä asioista. Ja, ja tota, sitten tietysti priorisointi, tosi tärkeä käytännön, äh, käytännön työ, johon jo niin kulminoituu monta asiaa ennen, ennen että priorisointi toimii oikealla tavalla, mutta siellä se realisoituu sitten, että miten, miten hyvin me ne perustehtävät on tehty. Product Ops liittyy näihin työkaluihin. Asioihin! Ja sitten tietysti kaikki rakentuu siihen, että me ymmärretään, mitä, mitä markkinassa tapahtuu. Mutta tämä on meidän kehys, ja tota, tänään sen teille esittelemme, että tämmöisen tyyppisillä kriteereillä voitte tehdä tämmöisen karkean itsearvioinnin, missä, missä olette menossa. Ja, ja tota, idea tässä on, että jokaisesta kohdasta saa yhden pisteen. Ja jos, jos kaikki, kaikki tota, jos saatte kuusi pistettä, niin, niin tota, silloin teillä on timatti käsissänne. Ja haluamme kuulla teistä siinäkin tapauksessa. Mutta tuota, haluatko Arto sanoa tässä vaiheessa tästä pari sanaa? Joo, siis tässä nyt, me, me koitettiin miettiä semmoiset yleisimmät ja tärkeimmät asiat, mitkä pitäisi olla kunnossa. Ja jos tämä jotain, vaikka ottaa esimerkiksi tuosta vaikka tuotestrategia, strategia, äh, meillä on strategia, visio, tavoitteet, äh, tiekartta äh, ja, ja, kaikki nämä on säännöllisesti päivitetty ja, ja sitten tiimi osaa käyttää noita oh, isojoutumiseen. Äh, niin siinä tapauksessa voisi sanoa, että saisi kuusi pistettä tuosta osuudesta Uh, hirveän harvinaista. Minulle ei ole tullut vastaan tiimiä, joka voisi sanoa uh, rintarottingilla, että saan täältä kuusi pistettä. Uh, mutta samalla tavalla ei, ei mennä nyt koko, koko tota, uh, karttaa läpi, mutta mut tällä voi itse ajatella, että hei missähän uh, on, on vahva ja missä on sitten omassa ehkä heikkoudet. Ja, ja sitten katsoo, miel, mieluusti aina lähtee vähän parantamaan sitä heikkoa akselia ehkä ensimmäiseksi, ja todennäköisesti saa ää, eniten, eniten tehoa siihen omaan ää, te toiminnan parantamiseen. Mutta EFIKODE tota, auttaa. Ei, ei tietenkään yksin tarvitse kaikkia kiviä käännellä. Me on tehty sitä jo pitkään, ja osataan kertoa myös ne syvimmät kuopat, jonne ei kannata heti ensimmäiseksi hyökätä. Ja, ja tässä tota, on meidän tuotejohtamisen talo, joka uudistettiin tuossa viime vuoden loppupuolella, ja siitä löytyy oma webinaari, joka kertoo sitten vähän tarkemmin, miten tuo tuotejohtamisen talo auttaa näissä asioissa. Ihan tuotettiin minkin ohje, vuorana, toki tässä puhutaan vähän vielä laajemmasta asiasta. Mutta sen lisäksi tietysti tuossa mainittiin, mainittiin tuota, tai ohuesti sivuttiin näitä portfolioasioita, eli juuri sieltä, sieltä tota, liiketoimintamahdollisuuksista, ideoista, josta ne syntyy, ne, ne tuota, vision ja, ja, sitä kautta tuotetavoitteiden niin syötteet, niin, niin tota, niitäkin täytyy jotenkin hallita, ja ne eivät ole, niiden paikka ei ole siellä backlogilla, vaan se on jossain muualla. Ja sitä varten niin portfolio työkalut portfoliotyökalut on olemassa. Ja, ja tässä on pitkälti kysymys kompetensseista, tietyn tyyppisiä osaamisia me tarvitaan tuotepäälliköillä, tuoteomistajilla, tyypillisesti on, on iso, iso vastuu niin näiden, näiden tuota, rutiinien pyörittämisestä ja sen muun tuotetiimin fasilitoimisesta. Ja siihen, siihen meiltä löytyy tietysti hyvä, hyvät avut molemmille rooleille. Ja tuossa tota, lyhyesti mainitsinkin, että tässä on muutama otos meidän, meidän tallenne sisällöistä. Siellä löytyy, löytyy muutama aiheeseen liittyvä webinaari tähän, muutama listattiin ihan investointipäätöksistä, ideoiden hallinnasta. Arto mainitsit tuon Jira Product Discoverin, siitä löytyy ihan oma, oma tallenne tuolta tässä esityksessä. On suorat linkit noihin videoihin. Tuotejohtaminen talo on tuossa vasemmassa alakulmassa. Ja, ja sitten itse asiassa nostin tuohon tuon Melissa Perrin puheenvuoron tuossa DevOps-konferenssissa viime kuussa itse asiassa. Eli Melissa Perri, tämmöinen tuotejohtamiskuru, puhuu siellä nimenomaan strategiasta, kuinka se johtaa sitä, sitä kehittämistä. Ei ole tullut lisää kysymyksiä. Hyvä mahtavaa, kun oli näin paljon ihmisiä kuulemassa ja, ja kiitoksia kysymyksistä. Ähm, hyviä ja vaikeita kysymyksiä. Ähm, tosiaan laittakaa meille sähköpostia. Äh, Pistäkö vielä Markku, ne meidän sähköpostit siihen ruudulla. Niin, niin, sitten voimme jakaa tämän esityksen teille. Ja, ja tosiaan mielellämme myös kysymyksiä. Ja, ja, jos teillä on ihan, ihan tuota, konkreettisia avun tarpeita tai ajatuksia, missä mahdollisesti voimme auttaa, niin, niin ei muuta kuin ää, kanssa suoraan voi meiltä kysyä. Juuri näin! Ja tuota, tosta tulee, taitaa tulla muistutus vielä noista sähköpostissa teille erikseen tämän webinaarin jälkeen. Mutta, pidemmittä puheita, kiitämme kaikkia osallistumisesta ja ei muuta kuin Hyvää loppupäivää ja loppuviikkoa Efikonista. Kiitos. No niin, nähdään taas ensi kerralla. Moi moi. Moi moi.